Até que é, até peraí, peraí, até paca paca, olha, mano. Tervetuloa siltä niistä. Tai sitten vaan tällä niinku, ota tosta. Purtus! Ei vittu! Suoraan pommitus vittu, ottakaa kiinni. Ei saatana, tee se uudestaan. Ottakaa kiinni. Ottakaa kiinni! Voi luoja. Ottakaa koppi! Laavaa perkele. Mä oikeesti... Mä oikeesti mä naurasin niin lyö, jos joku nyt tippuus tonne. Arvotka mitään. No. Varo meru. Pers! Nyt se tehdään. Pumpudu pumpudu hippididui. Mulla vinksahti pääs. Joo, vähän. Nyt soro. Tees terve. Ei! Joo, joo. Voisin tällä yhdellä TNT:llä peittää teidän ainoan keinon negatoida mun TNT:t. Ai, meri ehti ensin. Joten, papam. Au. Au. Voi ei. Onks tää yllättävää? Kato! Ylhäällä löydettiin tie ulos. Ja uusi luola. Okei, pieni luola. Eli ei mitään. Ei oo kauaa! Ei hitto. Musta tuntuu, että mun vatsa alkaa kasautua vähän painetta. Et oho, pitää pillistää vähän. Ja... Oho! Ups! Sitten tällä vesiputouksen sitten.
Meri, tuo lisää dynyy. Saanko mä jonkun sytytyslaukun? Tossa. Meri. No. Missä se on? Mistä se puhuu? Mä karkasin, mä oon Tartsan ja se kynäu. Saatana. Tää on metsuri ja saatana. Metsuri ja... Noin se puu kaadetaan, vittu. Mä voin uskoa, että Meru haluaa tollasen. Ai! Mitä ihmettä? Mä lennän niinku se muuta vettä. Mitä te ootte? Miksi sä räjähtää nyt? Se katos. Täh? Tai sit ei. Mä olin just tulemassa tähän, niin vittu. Attäke, attä, pere, pere, attä, paka, paka, aina mä. Aina, pere, pere, attä, paka, paka. Arvaa! Mitä vittua sä haluut? Au! Ampua sut varmaan. Perse homo vitu homo perse! Perse homo vitu homo. Bane off. Or... Bane. Bane off. Mitä? Bane off. Mitä? Sitä härän voi sanoa. Bane off. Bane off. Bane? Mitä? Kato sen nimi. Oota petki, mulla on toi teksti. Ei juo, nyt! Anna takaisin se. Mä huomaan kyllä, jos sä et anna sitä takaisin. Ai mikä? Mut ei tossa tosiaan oo kaikkea. Mulla oli 2 täkkiä ainakin. Oli. Voi Meru, jumalauta. Siellä alhaalla olla 56 on muun piste. Oh. Aita pois. No! Okei, joo. Ei saa katsoa vaan näkynä. Mä lähdin soroon, niin sä lähdet ihan harniska. Mutta täällä on uusi harniska itselleni. Toro, hei. Aita pois. Mä en kastaan tiedä, mitä toi meinaa, mutta no joo. Mikä? Luoja pitun kiitos, se ei räjäyttänyt tämän hökkeliä tossa. Sä mitä? Mä tulin täältä! Se oli tässä! Tässä nainen! Santo sama ois ollut hyvin vihainen pikku mussukat, jos sä ois räjäyttänyt. Ei se, kuule! Kuule, mä pelastin sun hökkelis! Niin jos sä ois räjäyttänyt se hökkeli, niin sitten mä ois ollut hyvin vihainen. Nyt mä olen iloinen. Mun omat armorit pois. Onks ne kuin tuliterät? Okei, joo, meillä meni hajalle toi. Voi Soron... vittu! Soro on paska seppä. Soro, sä oot niin huono. Olette paska. Pidä täällä uus. Lähdetään yöllä, kun kukaan muu ei huomaa. Mä... Sansi nukkuu. Mitä vittu? Mä vaan se lopi! Ai jumala! Tää? No! Voi avaa! Mer... Miten se olla noin vaikeeta? No. Älä kuulla, yritä! Minun sänky! Mä tiedät, että Soro haluat tänne. Silleen... Ai minne se haluat? Sä sanon peiton olle, että Soro tulee vaan. Hetkinen, annapas mullekin. Minä pikku... Zombia! Joo, en pelästynyt. Hiljaa. Mä oon keskellä ei mitään! Jep, sama.
Mä putosin kartasta tai jotakin ihmeellistä. Mä oon veden alla, veneen kanssa. Mitä helvet? Mitä ihmettä? Okei, joo. Mä en yhtään tiedä, mitä nyt tapahtuu. Minä ihmeessä mä oon. Mä oon keskellä, en mitään. Tämäpä. Tää alkoi hyvin, hei. Tää alkoi hyvin. Ai, kato. Olenkin saarella jo. Hei hei, mä olin ennemmin talos. On teillä kans vittu kisat. Haluatko Zoro olla ahkerapoitsuja ja tuoda mulle aitoja? Okei. Okay. Kiitos kulta. Isä, noin myy. Zoro, I am your father. Ai niin se, joo. Zoro, I am your father. Meru ei varmaan kattonutkaan sitä. Zoro, mun hengityslaite tökkää kohta. Tuossa. Zoro, mitä sä nyt aiot? Sulla on kaikki pois, kaikki noi vehkeet ja noi. Ota hetki. Zoro! Kolmosesta, nyrkkitaistelu. Zoro! Okei. Mä en halua tehdä tätä. 3, 2, 1, nyt. Selän takautuva, että huuhu. Niin mitä minä? Hei, älä. Kuule, haluatko sä? Okei. Au. Nyt älä ryttyile. Mä vittu, sulla oli ase! No mä sanoin, että mä otan mun tavarat takaisin. Miltä maituu? Mä saatiin tuon kakun. Maituu! Tänne! Puff! Kiitos maidosta. Sitä helvetin kriipiltä, mä vittuu siitä! Meri, arvo mikä tässä vielä pelottavampaa, jos mä teen näin. Saatana, me vittu. Älä nyt saatana. Älä, perkele. Jos sä tapat mut, niin vittu, silloin sä kuolet. Mä kuristan sut drakonisimus, jos mun pakko. Miks sä aina drakonissa? Mikä se on? Se on se vitun pötikkätu. Invisible. Mitä? Yes! Kato Santoa. Mihin? Vietu pihalle. Voi jumalauta. Voi vittu! Se vittu syömään nuudelle.